niin on liian humalassa. Et sä tiedä kuka mä oon. Mä saan tehdä ihan mitä mä haluan. Mä maksan kuule sun palkkas. Niin nyt se ovi auki ja sassi. Tämä soitan sun johtajalle ja hankki sulle potkut. Mä paljonko pitää maksaa, että pääsin sisälle? Ota tosta parikymppiä poikia ja pistä ovi auki. Ai mitä, eikö pääse sisään? Eikö rahaa kenepa? Onko sinä niitä, jotka on liian tyhmiä polleisis? Nyt se ovi auki, saatana! Katso kun Alfauros huutaa!